ollaan Sotungissa Sepänrinne kahdessa ja tää on Leonardo da Vilhun veistospuisto ja tämän vuoden teemana on post-pop. Joo, tässä on nämä mallitorsot, on mallinukkeen torsot ja mallinuket, niin ne mä oon hankkinut kierrätyskeskuksista ja pelastusarmeijan kaupasta. Vuosi sitten rupesin tekemään tosiaan sapruunoita ja vuoden aikana tein 2300 duunia. Että sillä tavalla eläkeläinen saa aikansa kulumaan. Mä oon sanonut viinapiruksi näitä, koska mä saatoin juoda aikoinaan 7 kuukauttakin yhteen kyytiin, mutta en mä koskaan pikkukkoja nähnyt. Tässä on antiikin veistoksen torso, niin mä oon vessanpöntöstä laittanut sen niin kuin Venuksen syntymä. Ja mullahan tuolla työhuoneessa niin Botticellin maalaus Venuksen syntymä. Sitten mä oon paistinpannussa niin spreijannut Marilyn Monroe-kuvia samoin kuin Che Guevaran ja muiden kanssa, Jugendin eukkojen. Ja tässä on sitten mallinukkeja, joita mä käsin. Tuu kattoo tätä, tässä on tuota se Botticellin, mä oon niinku naaman uudelleen tehnyt, maalannut.